Älä pelkää. Minä olen sinut lunastanut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Näin Jesajan kirjassa luvussa 43 lohdutetaan. Turvan ja lohdutuksen ikävä on meissä kaikissa aina silloin, kun koemme epävarmuutta tulevasta. Näissä Jesajan sanoissa on valtavasti rohkaisua. Sinä ja minä tarvitsemme sitä nyt. Näissä sanoissa on kristillisen uskon voima. Elämä on haurasta. Silti Isä Jumala katsoo meitä rakkaasti ja lohduttaa meitä. Jumalan armo ympäröi nytkin jokaista, joka kysellen etsii suuntaa eteenpäin. Viime sunnuntaina vietimme Jumalan palvelusta. Jumalan palveluksessa luin nämä Jesajan sanat, jotka ovat armon vakuutus. Älä pelkää. Koin syvästi, miten epävarmuuden keskellä sana toi rohkaisun. Jumala kulkee kanssamme. Kärsivä Kristus on vierellämme. Jumalan omina hän pitää meistä huolen. Siis älä pelkää. Sinun elämäsi on piirretty Jumalan muistiin. Olet Jumalan oma. Rukoilemme. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.